Mulla on yleensä tapana viedä lapset risteilylle, kun heillä on syntymäpäivät, ja tällä kertaa oli Luukaksen vuoro, koska Luukas täyttää 15. Oltiin lähdössä tosiaan 22 tunnin risteilylle Tallinnaa Victoria-laivalla. Me otetaan risteilyllä aina kaikki mahdolliset ruokailut, koska me tykätään syödä. Risteily alkoi siis buffalla, ja mun mielestä buffetit on ihan parhaita, koska sieltä saa valita just semmosia juttuja, mistä tykkää. Syötiin ihan hävyttömän monta lautasellista ruokaa sekä vielä jälkkärit siihen päälle, ja Luukakselle taisi tulla lopussa aikamoinen ähky. Seuraavaksi me lähdettiin ostoskierrokselle laivan myymälöihin. Mä olin unohtanut mun hiuspannan kotiin ja ulkona oli siis todella kylmä, joten me ostettiin mulle korvaläpät, ettei korvat palellu sitten maissa. Sitten ostettiin vähän karkkia ja muita herkkuja kotiin viemiseksi, ja hei, tässä Luukas pääsi valitsemaan itsellensä energiajuoman ihan luvan kanssa. Sitten kun oltiin saatu tehtyä kaikki ostokset, niin mentiin hyttiin koomailemaan loppuillaksi, tehtiin iltatoimet ja mentiin hyvissä ajoin nukkumaan. Meillä oli nimittäin aikainen herätys, koska aamiainen oli jo kello 7. Me otetaan aina tää erikoisaamiainen, se on siis mun mielestä tämän risteilyn paras juttu. Kello 8 laivasta sai poistua maihin ja onneksi mä kävin hakemassa ne korvaläpät edeltävänä iltana, koska siis tuolla oli niin kylmä. Mentiin kuluttamaan vähän aikaa kahvilaan, koska 8 mikään liike ei ole oikein vielä auki. Otettiin tommoset superherkulliset erikoiskahvit ja Luukas halusi maistaa tuommoista paikallista laskiaispullaa. Oli kuulemma hyvän makusta. Sitten ihasteltiin vähän näitä tallinnalaisia puluja, siis mä rakastan puluja yli kaiken, ja sitten lähdettiin käymään Trade House-nimisessä myymälässä. Ja siis ihanaa, täällä oli myynnissä Nobeaa ja Hadalaboa. Ja siis me hihiteltiin Luukaksen kanssa niin paljon tälle tuotteelle, mikä on nimetty miessaippuaksi. Sitten käytiin Kroppin myymälässä ja täällä oli tosi hyvät alennusmyynnit käynnissä. Me löydettiin kummatkin kivan näköiset neuleet, mitkä ne ostettiin. Käytiin nopeasti pyörähtämässä myös Minisossa, mutta tämä Nautican Miniso ei ole niin iso kuin Solaris-kauppakeskuksen, missä me yleensä käydään. Täältä jäi ostokset tosi pieniksi, koska mä en varsinaisesti tarvinnut mitään. Pyörähdettiin vielä nopeasti yhdessä kosmetiikkakaupassa ja ruokakaupassa ennen kuin oli aika palata laivaa, koska meillä oli taas buffetti. Meillä ei kummallakaan ollut tässä vaiheessa ihan hirveä nälkä, mutta syötiin kuitenkin sillä, että jaksetaan risteilyn loppuun asti. Kotiintulomatkalla käytiin tekemään vielä viimeiset ostokset laivan myymälässä ja koomailtiin hytissä. Reissu oli tosi onnistunut ja mukava sekä mun että Luukaksen mielestä, ja hei, kommentoi jos haluatte ostosten esittelyä.